Setoreiden kilpailussa ollaan meneillään ja tällä hetkellä siellä starttaa sitten numerolla 1 Matti Pitkänen, joka on Kuopiosta. Hän on 56-vuosimallin setori. Ja kakkosnumerolla Timo Mustonen, myöskin Kuopiosta. Ja 1953. Ja nyt sitten katseet kohti lähtöpistettä. Matti Pitkänen 1 ja Timo Mustonen 2. Ja nythän ne jo sieltä tulevat hirmusta vauhtia. Taitavat tulla melkein rinta rinnan. No ihan on, että ei siinä paljon ole. Ja näin. ...19.48 oli ykkösnumerolla kilpaileva Matti Pitkäsen aika, sitten numerolla 2 Timo Mustonen 18.72, ja sitten 2 seuraavaa setoria, siellä on jo valmiina. 3 ja 4, numerolla 3 ajaa Terttu Ahonen Kuopiosta 58-vuosimallisella, ja nelosnumerolla Keijo Myllys Juvalta, 1956-vuosimallinen setori. Ja Perttu Ahonen numerolla johtaa siellä, numerolla 3. Ja 4. Numerolla 3 aika Perttu Ahoselle oli siis 19.53 ja numerolla 4 22.80 oli Keijo Myllys. Seuraavaksi pitäisi olla vain yksi raktori siellä lähtöviivalla, punainen setori Juvalta, 57-vuosimallia, ja on jo tulossa. Tämmönen maaseutumeininki. Täällä kävelee semmosia herrojakin, joilla lukee painassa, että maaseutumusiikki. Ja soitetaan nyt sitä. Ja Enni Kähkönen on punaisella setorilla siinä tulossa, ja näin. Ennen aika 25.74. Ja nyt tulee sitten vielä tähän aika-ajolähtöön toiset ajot samalla tavalla. Ja sen jälkeen sitten ratkaistaan nuo finaalijärjestys. Siellä vähän jo keulittiin ja nyt siellä hypättiin jo naapurin kaistaleen, mutta ei mitään hämminkiä kuitenkaan. Sen enempätä pyörät siinä vähän auraa ja toisella ei auraa niin paljon. Ykkönen on siis Matti Pitkänen Kuopiosta ja 2 on Timo Mustonen myöskin Kuopiosta. Ja nythän tuohon viime vuonna, en muista ainakaan nähneeni, että tuohon setorin nostolaitteen siinä on tullut tuommoinen takalaite ehkäisemään tuota selälleen kippaamista, että siinä on semmoinen tilanne. Nyt siellä tullaan sitten jo taas 4 ja 3 numerolla. Terttu Ahonen, Keijo Myllys. Ja sitten vielä. Kenen hiukset ovat pellavaa ja kultaa? Kumpi isän ruusuisista tärkeämpi on? Kenen olkapäällä taivaan lintu laulaa? Sinä olet minun siskoni. Ja 5 numerolla kilpaileva sarjassa Enni Kähkönen Juvalta. 2192 oli tuo aika. Ja nyt sitten ajanotto laskee tuon finaalijärjestyksen ja ilmoitetaan se sitten myöhemmin, että elette töitäille sille liian aikaiseen kehiin. Kilpailijat, numerot 3 ja 4, Terttu Ahonen ja Keijo Myllys. B-finaalissa Matti Pitkänen, Timo Mustonen ja C-finaalissa Enni Kähkönen. Eli aloitamme luonnollisesti A-finaalista. Ja Terttu Ahonen numerolla 3 ja Keijo Myllys numerolla 4. No niin, sieltähän sitä tullaan, savuvat
taivaan tuutin täyveltä kohti taivasta ja kolmonen johtaa Terttu Ahonen Kuopiosta 58 vuosimallia Seturille ja Tertun aika 16.88 ja 18.94 oli sitten tuo Keijo Myllyksen eli nelosen aika ja siinä oli pari vuotta vanhempi Seturin vuosimallia 1956. Ja sitten B-finaaliin. Matti Pitkänen numerolla 1 ja numerolla 20 Mustonen molemmat Kuopiosta. Sitten sen Matin Satorin vuosimallia 56 ja Timo Mustosen 53. No joka tapauksessa sieltä tullaan. Ykkönen Matti Pitkänen, kakkonen Timo Mustonen ja nyt melkein rinnan ja rannan niin tuonne traktorin mittajuttu väliin. 17.95 oli tuota Timo Mustosen aika ja tuota 17.16.88 oli tuo Matti Pitkäsen aika. Joka tapauksessa peli jatkuu maailmaa teltassa ja kilpailija numero 3 on Terttu Ahonen Kuopiosta tässä tällä vihreällä Setorilla ja sitten numero 5 on siellä Huonen Setori Juvan Enni Kähkönen. Tämä oli näytöstä tai jotakin naiset näyttivät tässä ajossa, joo, tämä oli semmonen juttu.